No niin, tuolla Isku-areenalla ja täällä näin, katsokaa. Kausi loppuu juuri ja nyt menen käymään pelikassin vaihtoaitiossa. Katso, mitä täällä tapahtuu ja täältä löytyy tää penkki tässä näin ja tässä ne jätkät on istunut vissiin ja sillä lailla ja täällä löytyy muuten kun imuri löytyy ja raana löytyy tosta noin ja kaikkea. Siinä on tollaista jäätä ja tää on hieno luukku. On hieno luukku ja sillä lailla ja mennään nyt pois täältä. Näin, tämmönen tää oli.